Nyt kun tässä on taas semmonen niinku ollut semmonen niinku viimeksi mä söin tuossa töissä yhden aikaa ja nyt söin illalla tulee Vasiradio, niin herkku pyöriköitä oli meidän vitun monen jälkeen. Nyt vois ottaa ruokaryypyn. Ruokaryyppy. Mitäs me sitten otetaan ruokaryypyksi? Me otetaan tuommoista irlantilaista viskiä, perkele. Jääs. Pajari 7-4 terveisiä, Nakittaja 8-2 terveisiä. Ruokaryyppy, ei sen kummempia. Tallamore Dev. Irlantilaista viskiä. Kattokaa promillet. Musta. Panteria. Ei ole voittanutkaan, mutta se on haastajia. Kyllä. Näin se muuten suomenkieliset ohjaakin. Kun ei tarvii mukamas ohjeiden mukaan verkkovirtaa, mutta sitä ei edelläkään sanota, onko siinä muutajan välissä, kun se on 22 voltin konkka laitteen sisällä, niin siihen mun mielestä minkäänlaista on niin yksinkertainen tasasuuntaussilta. Ei siinä oikein vielä mitään verkkovirtaa lyödä sisällä. Näihin kuvia tunnelmiin. Mustaa. Ja siinä on koneprojekti edistyy. Siinä on Kainvaartin GTX, ei oo GTS. GTS:lläkin terveisiä, GTZ:llä, mikä GTZ onkaan, äijänä terveisiä. Se on semmonen juttu, että ei oo tässä powerissa niin plus lisä 12 voltista ollenkaan. Joita muita on. Muita juttuja on. On huippupoweri. Perkele. Siinä on näitä. Ja sitten noin vara tai noin lisähommat, mitä ei ole tullut vielä ollenkaan tutustua. Nykyaikaa. Ja meillä on Crosshair. Crosshairin poweri. Mutta minulla on adapteri jostain jäänyt sitten takataskuun. Noita on. Ja noita. Keinonen on noita! Ja Rontille terveisiä, Radondogille. Näin. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin päätämme tämän videon. Moikka moi!